aseet piiloon ja ruveta uusien kasinolla kulkea aseiden kanssa. Tää ei haeta hämmennystä täällä yhtä. Tarvii kyllä vähän testata noita pelejä sitten jossain vaiheessa. Hit me. Are you sure, man? Yeah, I'm going for a 5-card hand. Come on. Okay. Here. I'm a stick. What you got? How would I know? You tell me. Not good, man. You got a 47. Damn. You're bad luck for me. You know, when I play the other guys, I always win. Boss, take a look at these two chips. One's a fake. That's amazing. You didn't even touch him. Nah, I just took a guess. Why else would he come in with two chips and sound so worried? You take a look. Oh yeah, the dragon on this got the sunglasses and a white stick. Insolent bastards! I'll make sure the cashiers are extra vigilant. It's obvious where these chips are coming from. The Sindaco family owns a plastics factory across town. I'm gonna blow it to shit! Man, look, don't trip. I got you on this. Jaha, saatiin ilmeisesti dynamiitille käyttöä. Saman tien. Kaverit tulee tänne kasinolle huijaamaan. Tekemällä feikki pelimerkkejä ja lunastaa niitä sitten. Aikamoista. Se on kovaa kilpailua kyllä Las Venturaksessa kasinojen kesken näköjään. Olispa joskus hienoa mennä siis oikeasti semmoisen tosi valtavan kasino. Ihan mitä veikkauksen tämmöisiä peli... Mitä ne nyt on huoneita, niin niitä nyt ei lasketa semmoiseksi. Jos joskus Las Vegasiin pääsis, niin ihan nice. Sinne ne mun rahat sitten kyllä varmaan meniskin. Jos voittais jossain rahaa, niin sitten Las Vegasin matka. No, tuli takaisin. Jep. Just sain paluumatkarahat kasaan siellä myymällä itteeni. Aha, mutta niin hyvin meni edes. Jup. Joten ehkä se on vaan parempi, että mä koskaan mene sinne Las Vegasin. Pysytään turvassa ja rahat tallessa ja niin poispäin. No niin, nyt mä en osaa taskaa ajaa. Mistä täältä pääsee? Täältä sitten. En oikeastaan täältäkään mihinkään pääse. Oho! Tosin ei nyt kyllä näinä aikoina paljon mihinkään matkustella kuin nämä koronarajoituksetkin, niin... Aha, mä pitäis päästä... Mut kukaan huomaa niin tänne vielä. Selvä. Mä luotan moottorisahalla. Onks mun silenceri? Oh. Turun. Hey, who's this prick? Meniks tää nyt pieleen, kun mä ammuta? Okei, mä oon joku ihan tulilinjalla tossa. Turha tässä enää mitään tuota... Mä en pysty ampua sua muka tästä läpi. Voi vittu nyt. Mun on ehkä saatava noin ensin. Voi helvetti. Missä on lisää armoria?
niinku almost dead. Mutta vaan almost. Onneksi mulla on näitä näin paljon. Mä saan nää kertaheitolla. Kaikki. Ai että nyt on nättiä setti. Toivottavasti ei tule lisää porukkaa. Tarvii olla aika valppaana, koska mulla ei oo helttiä ihan liikaa. Onks täällä ulkopuolella kettä? Onks mä vaan nyt posauttaa? Asia. Mikä ääni. Äkkiä auton sisällä. Perkele. Ei kiinnosta, jos on poliiseja nyt. Suoraan syliin vaan. Saakeli. Meneekö tää rikki? Ei. Mistä täältä pääsee pois? Help! Jos siinä oli jotain ohjeita johonkin suuntaan, niin meni ohi. Aha, täältä pääsee pois. No niin, ei mitään poliiseja nyt. Ei oo aikaa teille. Kylläpäs rupee ollakin täpänällä nämä tehtävät. Sitten musta tuntuu, että mä en ehkä ota näitä tarpeeksi tosissaan ja oon vaan sellainen, että ooo, tää on ihan läpihuutojuttu. Eipä olekaan. Ne ampuu aika kovilla takaisin nykyään. Ei oo enää mitään hernepyssyä vastassa. No niin. Nyt mä ajoin taas ihan väärin. Ihan väärin. Tänne pitänyt ollenkaan mennä. Tonne päin. Se on yksi pieni hipasu ja tää auto. Tää auto on siinä. Mutta edelleen mä kyllä tässä pelissä kaipaan sitä, että olisi matka seuraa. Joku jolle höpötellä tässä. Tai oikeastaan, että nämä hahmot höpöttelis toisillensa. Noin, hävitetään vielä todisteet sitten. Minähän tuolla autolla ajan. Kukaan ei pysty todistamaan. Niin, nyt ei mitään viime hetken yllätyksiä. Tänne vaan. Hey Carl, how'd it go? Tell Woozy we'll be getting no more trouble with them counterfeit chips. Alright. Ja vieläkin jatkuu tehtävät tässä. Hyvänä aika. Ja mutta kun tallennuksen kautta taas saadaan heltitkin sieltä takaisin täyteen. Ja mutta toki ensin asekierros. Pitäisikö mun vaihtanut aset, että mä saan tosta panoksia jatkossa. Noin. Täh? Miksi mä saanut enää noita aseita? Ei kun jaa, tulihan siihen. No niin, hyvä. Hello? Who am I speaking to? It's CJ. Hey, Truth, is that you? Might be. Might be a government algorithm trying to pick your brain, so don't admit anything. Whatever, man. What's up? I need a favor, Carl. Thought I could cash in some karma chips. Your credit good? I took some fellow travelers deep into the desert on a peyote safari a few nights back. We faced the inner light and communed with the Lizard King. Sound fun. How'd it go? That's the problem. I don't know. I'm in Los Santos. I woke up at a Japanese bathhouse about an hour ago. I have no idea how I got here or where the others are. They're probably fine.
I don't think so. They were Brits, a band, and their managers. They have no experience about the desert. Okay, where'd you make camp? I can go have a look. I took them up Arco del Oeste. Fantastic sunsets. Best start looking for them up there. Jaa, okei, uusia tyyppejä. Käydäs kattoo, löydetäänkö ne. Nyt rupes hämäämään, että eikä me tehty liikaa Woosielle tehtäviä, että kun meillä oli odottamassa toi Truutin tehtävä tuolla lentokentällä. Että ei tää vaikuta siihen ja sitten mun 100% suoritus meni pieleen. Toivottavasti tätä ei ole tehty niin. Vähän ehkä ottais päähän. Oikeastaan ei mitään vähääkään, vaan ihan pirusti. Loppumetreillä sillä lailla, no niin, kun sitten homma, teit väärässä järjestyksessä. No mistä olisin voinut tietää, missä järjestyksessä nämä pitää tehdä. Mutta luotetaan siihen, että kaikki menee hyvin. Ei vaan siihen ei kannata elämässä luottaa ikinä. Pessimisti ei pety ja niin poispäin. Kaikki kannattaa suunnitella aina sen mukaan, että kuinka vaan huonoiten voi mennä. Sitten osaa ehkä iloitakin enemmän niistä asioista, jos joku meneekin hyvin, niin se tulee ihan täytänyt yllätyksenä. Tässä teille ilmaisia elämänneuvoja by Dexta. Se mikä voi mennä pieleen myös menee. Kavereilla on täällä kuulemma mitä mahtavin, oliko sinun auringon laskun näkymä. Kumpihan teistä, sanokaa se kommentteihin tosiaan, kumpi teistä on hienompi, auringon nousu vai auringon lasku? Se on molemmissa kyllä omat puolensa. Mutta mä en oikeastaan ihan suorilta osaa valita. Jotenkin tekisi mieli sanoa, että auringon lasku olisi aika siisti. Kyllä toisaalta se nousukin. Streamistchatissa sanotaan, että nousu on hienompi kuin lasku. Mä oon oikeastaan mieltä, että ehkä sitäkin se lasku. Ahaa. Semmoinen nopea huomio tuli tuonne chattiin, kaveri, jonka apua mä tarvitsen. No kerron kohta sitten, kun saatu kuvaukset tehtyä. Hello! Hey, anybody out here? The truth sent me. Hey, over there. Hey, man, you all right? Fucking hell. I'm fucking hanging. Stone me, bloody crows. Oh, where am I? I don't know, mate. I was having a dream. I was wanking over some fat bird's tits when this twat turned up. Macca, you fucking psycho. You did it again, didn't ya? That peyote was shite. You're lucky I brought some tabs along. I told you a million times not to put stuff in my fucking drink. Oh, piss off, kidder. Who are you again? Oh, I'm a friend of the truth. He said you guys might need a ride into town or something. But I'm a fucking raspberry. You're not a fucking raspberry. I can't feel my legs, RP. I've wanked the use out of them. Just stand up, you soppy cunt. We go through this every weekend. Ow, ooh. Man, what the hell was y'all doing last night? Anybody got a rag? So where I'm taking y'all? I got a pal, Rosie. He's got some casino gig going down in Venturas. Sweet. All right. Fuck off, string. Oh, charming. All right, ladies, let's go. Come on, fucking northerners. Well, it felt like I couldn't feel him, honest. Jaha, täällä on tuttu tyyppi Vice Citystä, jonka nimeä mä nyt taas en yhtäkkiä muistakaan sitten. Kent Paul. Niinhän se taisi olla. Kaveri vähän erinäköinen.
ja sitten hänen runkkarikaverinsa. Ja. Okei. Okay. No mistä? You're turning the boot, kid. Oh, this is comfy. I'm the manager. I'll get the front seat. Wait, that's my seat. You're the manager, so this is all your. No, mä lähden sitten johonkin tielle katselemaan, että mä löydän sieltä auto. Kent Paul, siellä mietitään kanssa, että kuka se oli. Muistan sen lainin vaan, kun se oli siellä Malibu-klubilla ja sit se sanoo sen nimensä siinä. No niin, taksissa on sen tää paikkoja tarpeeksi. Tänne sieltä. Hyvä, että löytyi näin nopeasti. Paul ja McMacker. Se riittää, että muistaa sun runkkari. Ja sillä mitään muuta nimeä. On se jo toistensa kurkussa kiinni tuolla. Pakko sanoa, että Ken Paulilla oli paljon siistimmät kledjut silloin Vice Cityn aikaan kuin mitä sillä nyttenä. Noniin. Tänne sieltä. Ei tarvi enää tapella. No, viedäs kaverit. So where's the rest of the band, guys? Macca, where are the boys? I don't fucking know, do I? I remember snakes. Lots of snakes. It's a snake farm not too far from here. We can go check it out. Okei, kaverilla vähän muistikuvat hukassa viime illasta. Veit oikein raskaan kaavan kautta. Baby, man. Oh, God. Oh, I'm gonna chuck. P, what you need is some food down here. A fried egg sarnie with mayonnaise will sort it. Tarvitsi sun käydä oksentamassa. Pull over now. Shit. No niin, heitäpä siihen. Oh. Okei, okay, kyllä mä jotain muistan, koska mä muistin toi, että sen pitää päästä ulos. Ilmeisesti mun ei ole pakko pysäyttää autoa, jolloin se oksentaa sitten syliinsä. Jos muistan oikein. En tiedä näkyykö se sitten mitenkään tässä pelissä, että onko siellä housut oksennuksessa tai jotain. Here we are. Look familiar? Looks just like Salford to me. What are you talking about? Take a gander at him, fellas. Is that him? That there city boy has gone and been with my prize hog. Now I don't even get no sugar from her. And that one done screwed my sis. I had a terrible aching in my grinds ever since. I'm gonna slap you silly for giving me and my fella the red bumpies. What in tarnation? I'm a fixin' to give you a whoopin' for what you gone and done to my young'uns. Lonely. Oh no, run like fuck. Everybody in the car. No niin, let's go. Äkkiä sisään, ennen kuin poliisit tulee. Todistajia ei voinut jättää, oli pakko ottaa kaikki pois. Hey, what about the band? We'll just have to pray they've made it to civilization. Keyboardist and drummer's a tenner penny anyway. Which casino is it? It's called Caligula's. It's on the strip somewhere, I think. Alright. Kasinolle siis. No niin, jutelkaas vähän lisää. Nyt kun on kerrankin porukkaa kyydissä, niin... What kind of tits does this Rosie have? Big floppy sausage tits? Empty saddlebags or bee stings? Rosie's a man! And stop touching yourself! It's just for comfort, Pablo. This is a stressful situation, man. You're fucking telling me it is. Ah, oh, can it, you two? Hey, he started it. Joo. Se olisikin ratkaisu kaikkiin meidän ongelmiin. Aina kun rupeaa vähänkin stressaan, niin... Ei muuta kuin vähän tyydyttää itsensä, niin se on siinä. Rahahuolia, vedä käteen. Rakkaushuolia, vedä käteen. Ihan mitä tahansa huolia, vedä käteen. Aha. Noni. Okei, kaipaan vähän lisää juttelua. Jutelkaa.
Ihmeen hiljaista porukkaa. Oliko tähän aikaan kaikki aina vaan hiljaa? Ei mukaan jutellut. Toista se nykyään koko ajan olla äänessä. No en tiedä. No. Pitihän se arvata, että se kääntyy siihen. Chatissa mietitään, että eikö se just toimi niin, että tyydyttämällä itsensä, niin ongelmat ratkee. Pitää kokeilla. Voi olla, että mulla ei ole kohta työpaikkaa. Ja heti kun sielläkin tulee joku ongelma, niin voihan se vähän häröä olla, kun rupeaa kaivelemaan sieltä housuista. Ja rupeaa siinä sitten vemputtaa niin sanotusti. Kemp Holt, here to see Rosie. Hey boss, there's somebody here to see you. Oh, go away. I have a migraine. Oh, hey, Rosie, son, it's me, Paolo. Oh, God. My despair is complete. Okay, let him in. Rosie, how are you, my old son? I pray that one day I can escape my perpetual torment and retire in peace and comfort a million miles away from anyone I've ever fucking known, and instead, I get this? Come on, it's me, Kent Poe. Well, hello, Paul. What a pleasant surprise. Who the hell are these guys? These are my boys, Macca and Cole. Sir. You want any speckled doves, boss? I'm peeking on one right now. Top of the range, man. Well, it's fitting as I sit here up to my neck in a river of shit with every mafia gorilla from Liberty City to Los Santos pissing in my face that you, Kent Paul, should witness it. What's the matter, Sam? Too numerous, oppressively insurmountable, and depressingly fucking typical even to mention. It's all right, bruv. Paolo can help. Give us some space, would you, son? I'll give you a tinkle later. All right, for sure. Not you, Macca. Oh, you twat. Unbelievable. Hey, Woolsey, I think I found a way to scope Caligula's casino without causing too much suspicion. We can talk later. No niin, siellä lähti lisää tuttuja. Smack of Lawyer, mikä sen nimi oli? Rosenberg. Eiks ollut? Mutta mikä sen joku etunimi tai jotain oli? En minä muista. No, mutta joka tapauksessa nyt... Jaha. Catalina? Speak on it. Alright, Cole. It's me, Paolo. Listen, Rosie's in a tangle, and I think you're the geezer to sort it out for us, okay, sunshine? Slip around the office and see me, double quick. Yeah, thanks, man. I appreciate the opportunity. Ja mitä chatissa vaikka tätä Leslie? Ei. En mä muista. Pitää miettiä. Mutta nyt tällä kertaa kuvaukset loppuu tähän. Striimi jatkuu vielä. Ja videon katselijoille. Kiitokset seurasta. Muistakaa tilata kanava. Katsokaa tuota lisää videoita. Jättäkää yläpeukku, jos tykkäsitte. Ja me nähdään seuraavalla kertaa, joten se on moro.